Eli Sea Life Helsinki viettää haiviikkoja, jotka on yhdessä tämmöisen eurooppalaisen ympäristöjärjestö Shark Alliancein kanssa. Nyt alkoi viime lauantaina 10. päivä ja päättyy 25. päivä lokakuuta. Eli nämä meidän haiviikot ajoittuu tämän Linnanmäen valokarnevaalin ajalle osittain ja jatkuu vielä sen jälkeen sitten seuraavan viikon. Ja meillä on täällä tarjolla tietysti tietoa haista ja haiden tilanteesta. Hailla menee aika huonosti merissä ja tämä liittyy ennen kaikkea siihen tämä haitempaus meillä, että me halutaan jakaa tietoa haista. Hait on tietysti meidän pääattraktio ja niitä ihmiset tänne tulee katsomaan. Ja nyt sitten on tarjolla vähän enemmän tähän liittyen. Meillä on haivisailu lapsille ja meillä on sitten haitietoiskuja useamman kerran päivässä täällä eri paikoissa. Ja sitten tuossa meidän Rausku- ja haialtaan luona on tällainen piste, jossa opas on paikalla jatkuvasti kertomassa haista ja näyttämässä vähän hain nahkaa ja hain hampaita. Ja yleisesti puhutaan aiheesta. Sen lisäksi tietysti juhlistetaan tätä meidän menestystä haiden viljelyssä ja haiden kasvattamisessa. Täällä meillä on syntynyt yli 100 hainpoikasta nyt kuluneiden 7 vuoden aikana, joista monet on saanut sitten uuden kodin Euroopan muissa akvaarioissa.